Se on Pähli. Ja tässä on Lii. Montako kertaa me on kuvattu tää video? Siis oikeesti varmaan 5 kertaa. Ensimmäisellä kerralla me saatiin liput. Sitten me kiisteltiin siitä, että kumpi saa näyttää elokuvia. Ja meidän mummi tuli häiritseen. Niin sitten mä tungin pääni tonne taakse ja kaikki joten jostain nyt menisi purkkiin. Please! Tää ei oo mikään ostos, koska tän videon nimi on ostos, niin kuin huomasitte. Mutta toi on ilmaisjakelu. Ilmaisjakelu. Mä otan siis tän kotiin. Me ei ole tota liijuu, kun se on vähän kakka. Joo. Sitten tämmönen kuppi. No oli toisen alka. No niin joo. Niin, tämmönen kuppi. Ja meillä on jo tämmönen yksi, joka on siis posliini. Ja hyvä. Ja sitten meillä on kaksi tämmöstä posliinivaa tosta. Ja nää on oikeesti ihan sikakkoja. Mä näytän. Barbie-elokuva. Barbie joulutarina, jota on ihana elokuva. Ja joo. Ja meillä on siis se PS4, että siitä voi katsoa elokuvia, kun meille Barbie klassikko, näitä me keräillään ja prinsessan koulu ja meidän pikkusisko ostetaan ja tää on ihan sika-ihana. Ihana. Pienestä asti. Ja sitten toinen klassikko, 200 prinsessa. Puuttuu enää musketisotor. Niin sit meillä on ne, mitä me halutaan ja sitten kaikki loput myös, mitä me halutaan keräillä. 18 elokuvaa. Ja ei saa oikeesti dissata mitään. Joo, tässä on muuten GoPro, mutta me nyt ei kuvata sillä, koska se vähän niinku simahti. Niin. Ja ei oo... Oikeesti Barbie-leffa on best, älkää näitä. Joo, okei. Yksi podi. Tällainen kuin Dumble Sweet. Ja tässä on kaikki mitä keräillään. Niin, tässä on ankkoja. Joo. Niin, ja posyykeitä. Niin, siis tällainen Dumble Sweet, tää ei nyt pysy pystyssä. Ja tää on Pinkie Pie posessa. Ja tuollainen mehiläiskuvio. Mikä onkaan? En tiedä, että se Kuinka se meni sieltä takaa? Joo, ota, mikä tää on? Mikä tää on? Mikä? Tää on kuviläinen. Eikö ei? Autiainen. Eikö se... Pienoista? Ei mikään. Mikä se on? Semmonen ystävyys. Ei se ole ystävyys. Söpöysmerkki. Söpöysmerkki. Sitten me ostettiin kuvatkin sellaiset Barbiosta pakkaukset. Joo. Ja... Mitä sä? Ja niin, mulla oli vähän niinku teemana kissa. Joo. Ja niin. Voi kissa teema. Tää on tämmönen vaaleanpunainen. Ja siinä on tämmönen kissan naama niinku vanhaa. Kaikki. Oi mä nyt Niinpä tuolta. Niin, kun päätin taas tuolta sijoituksesta. Teet tämmöset balleriinat ja niissä on tämmösiä timanttikuvioita ja nää on tämmöset mustat ja nää on oikeastaan ihan kiva. Mä laitan tän tähän. Koska meillä ei oikeesti oo mitään muita porkkareita. Kyllä vaan. Sitten siinä pahvissa mainitaan korkkarit. Mut oikeesti ne on ihan kivat, mut nää on tämmöset perusbarbie. Vaalean. Niin. Sitten tämmönen... Eikö sulla ollut korua? Olihan mä näytin sen. Ai joo. Sitten tämmönen ylisöpö kissalaukku. Ja tää on tosi söpö. Ja tiputa niitä siitä kolostaa. sitten tämmönen käsirengas, jossa on tämmönen kissan naama. Näette ehkä jotenkin, koska tää ei tarkenna, jos mä vien tän lähemmäs. Joten tommonen käsikoru, joka on hyvä metsään kaulakoru oikeesti. Meillä on toinen käsikoru. Oikeastaan toinen. Joo. Ja sitten tämmönen kissapanta, jossa on tosi söpö timantteja. Kissapanta. Ja meillä on jo toinen pieni lehti ja nää on ylisöpö. Ja mä ostin melkein vaan tän takia sen pakkauksen. No niin, otapa nyt. Ja siinä oli oikeastaan mun ainoat ostokset. Liio otti vaan tää. Mä oon kaiken. Paitsi että Shopkins oli joululahja ja meidän sisko osti noi. Elokuvat paitsi sen Barbien joulun. Niin, sen mä ostin. Ja myös meidän pikkusisko ja mummi. Niin, eli se okei, joo. Tällainen petsi. Ja mä ostin tän, koska mä haluaisin tuota kaikki rahat. Ei ollut enempää pusseja, noita yleispusseja ja ei riittänyt elokuvarahat, niin vaikka mä nyt erityisesti näitä ei keräilläkään, niin Onhan toi ihan syks. niin, ja tän saa skannattua siihen peliin. Meillä on se peli, niin ihan kiva. Täällä on tämmönen hieno taikasauva ja tää on ihan kiva, niin sitten tää. Sitten mullakin on vielä tosiaan se Barbie Style-pakkaus. Ja mä voisin sanoa, että tästä on
Ja taas korkkarit. Ja nää on tämmöset ihanat violetit. Ja noi ei oo basic oikeesti. Nää on niinku oikeesti vähän erikoiset jopa. Ne ei oo ehkä juhlakorkkarit, mutta tavalliset korkkarit. Sitten on tämmöset sandaalit. Mä menen sanoa pitkät. Sitten tuli tällainen laakoru. Korut on tässä, mä oon kuinka Niin onkin. Meillä on myös tietopiikki. Korut. Sitten tuli taas. Taas. Käsikoru. Näillä petseillä ei ole kaulaa, niin näillä ei voi käyttää näitä haluusia. Niin, tässä on niinku, tää on vähän tällainen, että se on jännä. Ja jos me sulle tehdään värikin, suosittelen sulle, että täällä on värit on se, missä on monta korua. Se on ihan kiusui. Sitten ihana laukku. Oikeesti musta tuntuu, että ääni lähtee, kun mulla on nenä tukossa. Niin, tää on tällainen laukku. Ja myöskin kokonaan violetti, ja tänne saa sisälle laitettu. Ja tää on oikeesti aika iso silleen petseille. Ja alkaa käsittää. Mennukausista. Niin, ja sitten alkaa myös kuulostaa sitä, että on kiiputusanoja. Tää on aika iso. Kyllähän tää nyt menee petseille. Sopii muuten tälle täällä. Ja siinä on ihana. Ja sitten paras juttu koko koulutuksesta ja olikaan. Ja lasit. Oikeesti nää on aivan ihanat lasit. Näissä on niinku tommoset reunat, mitkä on kasvakaaset. Mitkä noi on sangat. Ja sitten tommoset aurinkolasit. Ja tää oli muuten, nää on niinku vähän niinku sama. Ja sit kun mä olin korut ja kahvikengät ja laukut. Niin. Käsirekkaat. Mä testasin näitä välillä tällä. Ja sitten menee myös silleen niinku ylös. Että nämä lasit on myös hyvät petseille, mutta parpeille ne onkin sulle. Ja joo, tässä taisi olla sitten kaikki. Oota, pitää ottaa toi tää tähli ja liiju täältä. No niin, eli tässä oli kaikki meidän ostokset. Joo. Niin, toivotaan, että tykkäsitte tästä videosta ja näistä ostoksista. Ja kerran meillä oli oikeasti jotain ostoksia, koska sit, jos me tehdään ostosten esittely, meillä on paita, sukat ja sit joku petsi. Päiväppi, se oli siinä. Nyt meillä on kerrankin ostoksia, joten laittikaa. Ja tää video on just tämmönen, Kakkavideo. mitä meiltä yleensä tulee, koska me ei jakseta oikeastaan editoida. Koska laistuu. Niin, ja siis ei muuta mitenkään. Ja niin, että jos on hauska fiilis ja näin.